Joo. Se on jännä, kun siis toi vahvistaa niin hito hyvin toi. Et ostanut jabulabi. Jabula niin. Ei maksanut 120. Mikä se on? Vaan. Niin ja paskapallo. No niin, kokeiles Late. Oikeesti, se oli 9. Annas Mullahan on tuo takakonti. mä testaan. Ei pitää pallo. Mutta tää on replika. Ei oo On 2008 replika. Siinähän on semmonen pinta. Joo, eihän replikapallossa mitään. Siinä lukee ihan replika. Yritä. No niin. Hyvä on. Noniin. Ei mistään saa.